kaksi rakennettiin. Suuret pyramidit, joiden uskottiin vievän tuon puoleiseen. Mumioitiin kuollut faraa, liinoihin käärittiin. Tavaroiden sarkofagiin haudattiin, lähetettiin matkalleen. Oli muinainen Egypti, salaperäinen, vaan arvoitus ratkesi hieroglyfien kirjureiden. Tehtävänä oli verotietojen sekä muiden asioiden tärkeiden kirjaus papyruksille. Temppeleissä papit suorittivat rukoushetkiään, suitsukkeita jäivät sytyttelemään uhraten jumalille. Oli muinainen Egypti, salaperäinen, hieroglyfien naapureita vastaan soti Egypti armeijallaan. Kirvein, jousin, keihäin, myöskin miekoillaan sekä sotavaunuillaan. Arvostuksen saivat taiteilijat, käsityöläiset, laivat, patsat, kankaat sekä maalaukset valmistivat taidoillaan. Oli muinainen Egypti, salaperäinen, hieroglyfien korvaamaton. Niilijoki maan viljelijöille on hedelmälliseksi muutti aavikon, kun se tulvi vuosittain. Ja vähiten arvostettiin rankkaa työtä orjien. Sotavanki taikka egyptiläinen, liikaa muille velkaa vain. Oli muinainen Egypti, salaperäinen, vaan hieroglyfien. Oli muinainen Egypti, salaperäinen, vaan arvoitus ratkesi hieroglyfien.